Remo täällä ja on tullut aika jälleen pudotuspelien ihmeellisen maailman. Tulokas Cup on tähtäimessä. Täällä on jo Amatöri Cupissa voittu kerta yksi, sitä ei tarvitse enää sen kummempia kuhnia. Ja mä mietin tätä tulokas Cupiakin, niin jos mä nyt en sitä nyt tässä voitan, niin voi voi, jätetään väliin sitten ihan kokonaan, koska tänne mennään ja tänne sitten tätä yritetään voittaa. Se olisi 3 päivää aikaa, mutta tämä joukkue täällä näin. Mä vaihoin Bosakin ja Forsbergin paikkaa. Katsotaan, miten tää toimis. Koska nyt kun Bosakilla on tää kapteenikortti, niin teoriassa sen pitäisi olla nyt selkeästi tätä Forsbergin jo parempikin. Että sitä sitten ihmetellään tässä tai tullaan ihmettelemään. Kun muuten pysynyt aika lailla samana ja sitten mä otin myöskin Bosakin pois tuolta alivoimalta ja vaihoin YV, niin kuin ne pitäisikin olla. Ja pistin alivoimalle Tyler Johnsonin sitten jostakin syystä Bergeronin kamuks sinne, niin ihan muuten aika lailla sama. Ja Dybnikki palaa takas ykkös maalivahdiksi maaliin, kyllä mä siihen luotan, vaikka no, kaikki maalivahdit päästään aina jotain silloin tällöin. Nautus näyttää 10 minuuttia, kun löytää ensimmäisen vastustajan. Ja se on Mustafa Elgabir Gidmargaf, se en mä tiedä minkä maalainen tää on, mä uskon, että toi kuvastaa sitä, mitä se oikeesti näyttää. Tossa on joku nelonen, ei se on joku 14, eiku hetkinen, onko se vaan 4? No kuka se sit mahtaa olla? Ei mulla mitään havaintoa. Mutta siis todellakin vastuksien taso voi olla taas niin kuin vaihdella ykkösdivarin mestarista aina johonkin 7-divarin vai 6-divarin tasoiseen. Että ei yhtään tiedä mitä tulee, jotenka pitää heti alusta lähteä aina ihan täysillä. Just niin kuin Oltsk sanoi, kyllä on hirveet prosentit tuolla Dubnikilla, kyllä pakko myöntää. Okei. Kilpisnaippi ainakin heti kärkeen. Mä luulin, että täällä olisi kaikki mua hunttaamassa, kun ne kerta tietää suurin osa katsojista, että mä kuitenkin vedän tähän aikaan näitä tulokaskappia täällä. Ja 1-0. Se heittäytyi niinku, se olisi ottanut ihan varman jäähy, jos mä olisin niinku edes osunut siihen. Näin ensinnäkin. Mut ei, mä vaan jatkoin suoraan luistelua ja pistin rystyt sisään. Silloin kun Talbot maalis. Joo, tää kyllä vaikuttaa niitä alempien divareiden pelaajilta näin. Se koitte tuolla näin, nyt vedetään kyllä veivi ilman veiviä. Vitsi sen tämän osa. Nyt tulee rystyveivi. Joo, tää on kyllä ihan brutaali tää äijä. Nyt kun se koitti tulla niin sieltä silleen, että huhhuh. Tätä on täällä, että tasoero vaihtelee. Seuraavassa pelissä tulee ykkösdivarin mestari vastaan, jos mä hävin sille, kun en ole varuilla, niin. Brutaal. Bergeroni eka maali muuten, jihuu. Se oli ihan vapaana se syöttöpaikka. Hirveitä virheitä teen täällä ja sitten tää ei osaa hyödyntää niitä. Blokkeja satelee ja se on sen. No laukaukset ainakin. En oo kyllä mitään parasta, niin kyllä läheskään esittänyt tähän mennessä, että jos nää tulee käymään, niin se toinen peli voi olla aika kauhistuttava. Ai. Mä vaan säntäilen täällä. Tää ei oo edes oikeesti pelaamista tällä hetkellä, tää on niin huono. Se tekee kohta maaliin. No ei kyllä. No! Ei voi olla todella. Nyt alkaa tulee se. Nyt kyllä. No! Ai big guys! Onko Zuccarello sun mielestä big guy? He's a big guy. Ei voi olla noin huonoa pelaamista, ja sit mä päästin sen läpi, ja nyt se teki sen maali. No mä kautta, hei, tää on playoffit, vaikka tää vastustaja onkin joku ihan huono, niin ei sää. Motivaatio ihan 0. Noniin, nyt tää huomaa tänään ja motivaatio nousi ainakin saman tien, tehdä sen maali siitä. Ei kun no niin, nyt saakaa tolpat, nyt tulee tolpat. Ai nelonen on Fowler. No mäkin vähän kattelin. Oli se vähän lapsen kasvonen se äijä, joka siinä oli siellä. Sitten Fowler 86. Sen paras. Nyt on kyllä maali.
Ah, Kuznetsov toinen maali. Kuznetsov alkaa lämmetä nyt. Hyvä peli heti kun vaihtaa Kuznetsovia Forsbergin paikkaa. Kannatti. Se oikeesti osu aluksi sillä heittäytymisellä ilman, että siitä tuli mitään. 3-1 turvallinen johto paskalla pelillä. 5-22. Siis en mä oikeesti jaksa. Ja lisää. Jaha. Tommosen mä oon tehnyt aikaisemminkin. Samanlaisen. Nyt ei kyllä tunnu enää selostuksesta ainakaan tämän pelin osalta niin kuin lähtevän yhtään mitään enää liikkeelle. Wow, sehän oli tykki perhana. Miten se lähti tolleen? Kiekko ponnahti sieltä vai kuikaa? Mä katsoin, että onko toi joku ihme tolppa tai jotain, mutta ei ääntä kuulu, niin sit se oli näköjään sisässä, kun mä en nähnyt, että se meni maaliin missään vaiheessa. Osuiko se johonkin takarautaan sitten? Nonni. Mov Nash. Se oli kyllä niin semmonen peli, että tästä ei kyllä jäädä jälkipolville muistelemaan. Se oli ensimmäinen 4 vasta. Kyllä tässä menee aikaa, ton vastuksenkin hakemisessa vielä. Tää on aina sama juttu, tää eka peli ihan kunnon lumierät, siis huhhuh. Joku Ryan Murray 2+2. Mut aina on se toinenkin kierros. Vastustaja on jotenkin löytynyt jälleen, en kyllä tiedä miten se on mahdollista, mutta joka tapauksessa sieltä vastaan tulee Safari Gali, Pits Deg. Taas joku ihan ihmeä ja sillä on Gallagherin hullu 3D-logo ja sit silloin Jeff Carter on kyllä nyt sentään tunnisti jo. Sillä on mikki päälläkin muuten vielä siihen päälle. Katsotaan tuleeko tästä hauska peli. Onks lämärit tän juttu? Ei, ui, takas syöttölöinti. No niin, nyt oli huono syöttö. Ohjaus. Äkkiä maali eteen sieltä. Okei, verrattavissa edelliseen äijään, niin ei oo. Tää on ihan eri maailmasta. Okei, kun tätä nyt on vähän katsellut tässä, niin tää on kovaa ja tää on ykkösdivaritasoinen. Se oli kyllä läpi ajo, sit ois kyllä pitänyt tehdä. Ei sinne! Yes. Ihu maali. Se oli se, kun pakilla nousee. Se on vähän tuttu tunne ainakin monille, että... Uhoho! Johto, ekan erän jälkeen, se on ihan jees. Tää ei kyllä huomaa, että on tää ehkä pikkasen turhautunut tää, ja mut ei se nyt niin pahaa. Aha, tää on venäläinen. No niin, se on venäläinen. Nyt kuuluu oikeesti jotain semmoista puhetta, eikä vaan semmoista muminaa sieltä ekaa kertaa. 1-1. Lindholm vastassa. Siellä on joku pikkupoikakin paikalla, kun kuulee tuolta mikistä, että... Ehkä se on se, joka pelaa. Sit kuitenkin. Nyt on kyllä läpiajo. Ja 2-0. Alivoimallakin vielä. Kannatti pistää Johnsonin alivoimalle. Se meni maaliin. Ai, snipe. Snaippas pakilla. Pitäisikö itsekin koittaa? En mä tommosia lähde. Toi näyttää vähän kummalliselta mumma, kun aika pettymys silti, että tää erä oli niinku tasan vaan. Ei se mun mielestä niin paljon niitä paikkoja saanut. Snaippeja vaan vedot 12-7, silloin taas enemmän hyökkäysalajaikaa, niin se on sitä pyörimistä. Joo, niin. Se on kyllä totta. En uskalla syöttää. Se oli liian kaukana toi mun pelaaja tuolla vasemmalla puolella. Paskamaali. Maali. Ei taas. No niin, nyt. Toi että toi olisi kyllä ollut maali, jos olisi saanut ohjattua sen syötä vähänkin paremmin.
Miten tuo jyräs mut noin pahasti? Ei, Dushay, nyt kyllä. Ai taas mulle jää. Alle 10 jäljiltä on kyllä ollut puolustustaistelu tää matsi, mutta äijän metodit on kyllä ollut vähän kummallisia. Ajoin itteni. Nyt mä oon vähän hakusessa sijoittumisessa. Seuraavasta vaiheesta kyllä aika lisää, jos mä sinne selviin vielä johossa. 22-10 vedot, vähän hyökkäysalajakin jo pikkasen tasottuna. Enpä syötäkään. Otan nelosen kentälle taas. 1-0-7 jäljellä. Oi, siitä. Ei, tolppa vielä. Vielä pidät mua jännityksessä. Ja 45 sekuntia viitsi sentään, jos se tasoittaa tämän pelin, niin sit mä kyllä sanon, että joo, tämä peli on rigged, lol. Meni sentään ulos alueet, 30 minuuttia vielä. Tää on kyllä ollut kova peli, on kyllä tehotonta meininkiä. Ollut koko peli, enpäs syötäkään. Ei, tuli huonot pakit sinne, 2,6 sekuntia, tyhjä maali, joo. Ja näin. Välieriin. Huhhuh, olipas vääntö. Tiukka vääntö. Oli tää hyvä puolustaa kyllä, tai en mä siihen, en mä saanut vaikka paikoista sisään. Paikkoja kyllä oli. Kun näistä näkyy laukaukset. 0-4 YV oli aika huono. Schattenkirk pääs vaan läpi se tekee sen, no niin. Seuraavaks välieriin. Jatketaan peliin. Kolmas kierroshan se vasta onkin. Kylläpäs löys nyt nopeesti. Nyt täällä alkaa tulee porukka. Aloitis mä vaan niin huonoa aikaan, se oli sunnuntai. Eikö hetken, nyt on perjantai, mutta kuitenkin Skopi 666. Silloin Brent Seabrook, sen näkee jo kyllä kilometrin päähän. Eli täällä voi olla Eke-jengi. Katsotaan, onko täällä Eke-jengi. Nyqvist. Williams. No, katsotaan, onko täällä Eke-jengi. Ihan jänskästi lähtee liikkeelle. Ebin lämäri. Eikä! Mitäs teet, Forsberg, oikeesti? Eli oliks toi Johnson, en mä tiedä, niillä on samat pelinumerot, niin en mä ikinä erota Johnson ja Forsberg. Okei, okay, J. Stahl. Jared Stahl, hehehehe. Flashback, hehe. Parastin, hehe. Eikä! Nyt alkaa tulee heti. Heti tähän alkuun kaikennäköistä hauskaa. Nyt kyllä tulee maali tai ei mitään. Kiitoksia, rystyveivi tuppoilee. Jihuu, sidotaan. Nyt kyllä mennään läpitte. Nash, se on niin rystyveivi. Eikä mä painoin vahingossa R1:stä tossa. Mutta ei se haittaa, sä oot jäänyt sitten. Ei Kuznetsov, mitäs teet? Nyt Forsberg osu siihen kiekkoon. Mitä täällä tapahtuu? Se pääs läpi hulluun veivelee. Pakko ottaa jää. Siis toi näytti jo kyllä vaaralliselta. Nyt lopetat sen pelailuun. Mulla on niitä paikkoja ollut ihan järkyttävästi. Mitä toi maskotti tekee? Se vaan pamauttaa jotain kaikennäköistä hauskaa ja hölmöä. Nyt! Oli toi joku ihan huono veivi vaan oikeesti, mutta silti. Miten mä tein legit vanhan aikaisen? Mä vaan koitin sitä, koska sen takia, kun se oli niin lähestä tolppaa siinä, mä vaan mietin, vois toi oikeesti mennä ja sit se meni. Ei tarvi kyllä koittaa jatkossa, en mä usko, että... Noiden ansiosta pelkästään niinku ykkösdivareita aletaan voittaa. Meni läpi oikein. Jihuu, 3-0. Hirvee swingi ja Dubnikki saa syöttöpisteen. Nyt on se tää semmoista lukemia, mitä pitäisi ollakin kyllä. Kun katsoo tota ekan erän pelailua. Olen tyytyväinen, jatketaan samalla tavalla. Hirvee, roolini valmentajana. Coachilla on sanottavaa. Nyt mä tähtäsin sen niinku vähän jo sinne vähän alemmas kuin tavallisesti, ja se menee saman tien. Tää muistaa, että tähtää vielä alemmas. Joo, nyt se kyllä on jo ihan siellä niinku siis joo, tää oli tässä. Bye bye!
lähtis nyt, säästäsit mun aikaa, please, kiitos. Ja näin meillä on finaali edessä. Eiku hetkinen, mitä ihmettä? Mitä toi lakas tossa? Nyt, palataas takaisin. No niin, kiitos. Mä katsoin, että mitä kolmas kerran, eikö sit tullut mitään? No niin, tuli, jatkoon 5-0. Ja nyt on siis finaali. Tää on finaali. Sitten tulee vastaan. Svedda Forran, Lord HC tai joku ruotsalainen. Veikkaisin. Katsotaan, onko se ruotsalainen heti siinä kärsii. Sillä on Sharpi, mutta sillä on jotkut Toronto St. Patricksi. Retropaidat ja ruskeet pöksyt. Ja ruskee kypärkin vielä siihen päälle. Mutta ei siihen aikaan ollut mitään kypäriä, niin toi vähän irrelevanttia, mistä ne on kaivannut niiden kypäriä värin sitten. Aha, tää oli tämmöstä nitpickingi. Miksi mä en osaa sanoa mitään termejä suomeksi, mä en tiedä itsekään. Täällä on Pötker, Sharpi Center, no, mutta se on ihan hyvä sentteri, se on 7-5 aloitukset, se kyllä on ihan kelvollinen. Tää on ovela äijä. Se näyttää nopealta, se näyttää kovalta, se näyttää veivailevalta. Ja se yritti nostaa takas mailaa tossa äsken, kun tuli toi paikka sille. Noin, siitä eka jäähy. Ja sieltä 1-0 YVllä. Pyöritän rystyltä. Kivasti jee. Pitää vähän syötellä vähän enemmän, että saa niitä paikkoakin vähän enemmän. Ja se oli varmaan ihan kannattavaakin syötellä ihan enemmän. Enemmän syötellään syöttelyä enemmän. Kyllä. Ei noita, noin on huonoja VV, noin ei ikinä enää onnistu. Ihme vei, mä oisin kyllä tosta kyllä tehnyt jo pikkuhiljaa. Sillä on joku stroomi. Huono syöttö. Ohjausta. Lähetään hyökkäykseen Johnsonilla. Sillä on joku Erik Raiva siis oikeesti. Tosta olisi pitänyt syöttää taas vähän nopeammin. Nyt on kyllä maali. Paitsi että se on väärän kätinen se ei. Silti johto, mutta vähän semmoista, että en mä nyt saa nyt. Taaskaan semmoista ihan täyttä tähän peliin jotenkin. En tiedä mistä se johtuu. Mä kyllä poljen tästä Jaagerista ohi siis niin helposti. Melkein vähän Hovardin puikoista meinas mennä. Mut hyvä, että sain edes sen syötön perille, en nyt sijais ajatellu sitä ensinnäkin, koska se tulee sille Jaagerin päälle aika kovaa. Kato Hovard, hui! Hei siitä! Yes, 2-0! Hieno kuvio rystyltä vaan. Se on, luetaanko toi eteenpäin liikuvaksi äijäksi? Kyllä se luetaan, kun se oli vielä hetken hallus silleen ja sit se kammaleri liikui siinä. Ja sieltä taas snipe kilvelle, vaikka toi nyt oli kyllä vähän kusinen kilpisnaippi, mutta läheltä menee, läheltä ylös. Nyt näyttää hyvältä, tulokaskappi ei tarvis käydä enää ikinä tulla, mutta tää on vielä vähän vaiheessa tää peli, tää ei ois puolessa välissä, no niin nyt mä jinxasin itse, niin mä häviin tän pelin, kattokaa, seuraava veto on maali. Se vetää se mistä vaan, maali tulee. Hui juman kautta ei tullutkaan, mut jäähy tulee. Mä oon kyllä jäähyly ihan hirveesti, vaikka mä en oo tehnyt mitään. No kaikki oli jotain ihme bottijäähyjä tyyliä. Älä vaihda sitä otetta. Jaagre, tuu päälle. Et päässy. Hei, tolppa nyt kyllä, tolpat on tasan nyt kyllä, niin on. Eiku hetkinen, onks mulla enemmänkin niitä? Redeemed Verbata. Kuka ei tajunnut. Ei saa tulla koppimaaliin. Tää on vaan vetänyt noita kaukovetoja sille epätoivoisesti. Ja kolmanteen erään lähdetään semmoisesta johdosta, että jos mä tän kusen, niin sit on kyllä maailman kirjat niin sanotusti sekaisin. Onpas siinäkin kulunut fraasi, mutta kyllähän toi nyt, no, en oo vienyt näköjään niin pahasti kuin olisi odottanut. YV toiminut tänään 2-2. Jihuu! Lämärit tulee! Tää nyt on tää tulokaskappi. Playerit kuitenkin. Mä nyt tänne osallistuin, ei mun ehkä... Ja sinne menee snaippi saman tien kilvelle. Dubnikille kilpi snaippi. 17-23, niinkin paljon jäljellä. Nyt kyllä jyräytin. Please, ratkaiskaa nyt tää peli. Raili toinen lämäri. Ei mulla ole enää mitään intoa hyökätä. Tää on 4-1, 4 minuuttia jäljellä. Tulokaskapin mestaruus odottaa. Legitimate call, kato.
Doc Emrick, mä kuulin sen ekaa kertaa ikinä sanovan legit. Ja sieltä tullaan vielä viimeiseen peltsiin. Eikä mä päästä sen läpi. Mä huijasin sua. Vielä Dubnik jatkaa, sitten tulee Gadrö. Ja viimeiset sekunnit. Ja niin se vain on, että se pääsi taas läpi. Ja teki maalin 1,5 sekuntia ennen loppua. Ei tää näin pitänyt päättyä. Tässä menee vielä lisää 20 sekuntia aikaa. Tässä mennään jo. 4 peliä putkeen. Tää nyt on vähän tuntunut taas siltä, että joo, mutta... Teepä siinä sitten 2 maalia 1,5 sekuntia. Mä annan sulle tehdä, kattokaa vaikka, mä otan maalivahdin pois. Saat koittaa, saat yrittää. Mä en tee mitään, mä koitan vaan vetää tämmöstä täällä. Jehoo, ja tässä on meidän pudotuspelivoitto-animaatio. Kusiseltaan se näyttää. Pudotuspeleissä näytti, siis oikeassa pudotuspelimuodossa näytti paljon paremmalta. Okei, mutta siinä se lukee, tulokaskaa mestarittä. Pientä viemistä. Hei, miten silloin kaikki äijät tähdistys, vaikka silloin jotain 0+1 Girardilla, 1+0 Turisista? Ei, lopetetaan tähän, jatketaan MMOsa 2.7 näiden playereiden jälkeen. Tehdäänkö näin? No totta kai me tehdään näin. Moi moi! Jihuu, voitto tuli. Kivalta näyttää. Kyllä kerta kaikkiaan.